5-7-8. Mitä se kertoo? Kertoo, että tulos on 5-7-8. Joo, se vähän jäi siitä, mitä olisin toivonut sen olevan. Eli kyllä sinne finaaliin olisi ollut ihan täydet mahdollisuudet. Ja tuossa kisassa kyllä nähtiin, että siellä voi tapahtua todellakin ihan mitä vaan ihan viime metreille asti. Että kyllä siellä aika kovat nimet niin kuin tipahti siinä loppuvaiheessa, niin aika yllättävä kisa. Niin, eli sen voi tavallaan aistia sen, että se hermopaine on aika raju. No kyllä, se on muillakin. Minkälainen tarina tämä oli kaiken kaikkiaan, jos nyt tosiaan makuulta 197, sitten pystystä 187, polvelta 194, niin minkälainen tarina tästä muodostuu? Millainen tarina? Joo. No, jos nyt asennoittaa vähän tuosta antaa palautetta itselleen, niin maku oli semmoinen kohtuullinen, se olisi voinut helposti olla pari pistettä enemmänkin. Ja pysty oli se, alku lähti aivan loistavasti, mulla oli aivan mahtava fiilis siinä ampua, mutta jossain vaiheessa vaan en tiedä mitä tapahtui. Ja sitten pari huonoa laukausta sinne väliin, niin vähän pisti ehkä pakkaa sekaisin, mutta ei siinä auta jäädä niitä hirveän pitkäksi aikaa märehtimään, että uutta laukausta on vaan ammuttava. Mutta ei se nyt mikään katastrofikaan ollut mun mielestä. Ja polvelta taas mulla oli hirveän vaikea löytää kunnon asento, että mä otin siinä pari kertaa sen uudestaankin, mikä ei sinänsä haitannut, aikaa oli riittävästi. Sitten kun rupesi tuntumaan siltä, että tästä voisi jotain tullakin, niin polveen on kyllä tyytyväinen. Se oli ihan hyvä lopetus tähän. Niin, se oli varmaan ihan juuri näin, mutta kun sanoit, että tuli pari huonoa putia siitä pystystä, niin varmaan ampujalle tuttu tilanne, että näitä tulee, mutta se ei aina mene samalla tavalla, se tilanteen korjaaminen. Joo, no ei kyllä. Kyllä se totta kai harmittaa sillä hetkellä aivan valtavasti, mutta ei se pitää vaan nopeasti ajatella. Mullakin ihan selkeä mielikuva oli siinä, että mistä niin johtui, mutta harmittaa tietysti, että se pitää jälkeenpäin huomata. Mutta joo, se oli vähän työlästä siinä vaiheessa, mutta pakko siitä oli yrittää eteenpäin mennä. Niin, nämä on sulle kolmannet olympiakisat. Ateenassa ja Pekingissä olit mukana ja tuolla Pekingissä oli itse asiassa tässä peruskilpailussa pisteen parempi suoritus, joten oletko niin kuin omalla tasollasi vai kilpailu täällä vai vähän jäljessä vai miten? No ehkä muutaman pisteen jäljessä. Mä oon saanut parempiakin tuloksia ihan helpostikin, että noin pari laukausta siellä tosiaan verotti vähän liikaa, mutta muuten oltaisiin yli 5.80 menty helposti, niin tämmönen, ei voi mitään. No mites urheiluura tästä eteenpäin? Kyllä se jatkuu. No niin, se on hyvä. Mm. Eli Rioon asti? Ainakin. Sinne ainakin pyritään, joo. Tää katsoo, kuinka vanhan luut kestää sampaa. Kiitos. Kiitos.